Voi ei. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat televisio. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetät toisen mahdollisuuden. I have 4 chances left. Turn off your TV. If you get the lost your chance. That you turn off your TV. You have 5 chances left. Vakavasti. Etkö kuunnellut meitä taas? Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, joka sammuta televisiosi. Kiitos. Vitsailetko? Etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisiksi. Etkä pitäisi meistä, kun me sulketaan. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, se alkaa olla meidän viimeisiin hermoihin. That's it! Tämä on Criminals viimeinen are banned! mahdollisuus. Testing will Jos be et sammuta televisio, se saattaa 5 sekuntia. diarrhea for Mitä seuraavana tapahtuu? Not gonna like what happens next. Siinä se. Sinä pyysit tätä. That's it. You ask for this. That's it. That was your last